Sinä ihana, sinä riität. Ota itsellesi hyvä asento ja sulje silmäsi lempeästi. Hengitä rauhassa syvään ja anna sisään hengityksen lämpimän aallon levitä kehoosi lempeästi, sinua rauhoittaen ja koskettaen. Anna uloshengityksen mukana virrata pois kaikki se kipu ja tuska, jota koet tai tunnet juuri nyt. Anna näiden energioiden virrata tasaisesti kehossasi kuin meren aallot. Ota vastaan ja anna tarpeettomien ajatusten tyyntyä, niin kuin merikin tyyntyy myrskyn jäljiltä. Sinä riität. Kaikki on hyvin juuri nyt. Anna hengityksen tasaantua ja virrata vapaasti. Päästä irti ja anna sen tuoda mukanaan luottamusta ja rauhaa. On aika irroittaa ne uskomukset, jotka on rajoittaneet sinua pois sinusta ja jotka on olleet sinun ja sinun oman rakkautesi välissä. Olet turvassa tässä ja nyt. Anna elämän lähteä ohjaamaan sinua pienin askelin eteenpäin, niihin kauniisiin uusiin hetkiin, jotka saat varmasti vielä kohdata. Anna rauhan palata sydämeesi. Tee koti sydämeesi. Anna sen olla turvallinen ja lämpöinen. Koti sydämen, se on satamasi, sinun turvasatamasi. Luota siihen, että elämä kantaa. Anna itsellesi aikaa. Anna itsellesi rakkautta ja turvaa. Sitä sinulta ei vie kukaan pois. On aika päästää irti kaikista niistä asioista, jotka saivat sinut pienentymään. On aika alkaa luomaan turvasta ja rauhasta käsin jotain uutta ja kaunista. Niin se perhonenkin, se syntyy toukasta. Anna itsellesi aikaa. Kohtaa itsesi lempeydellä ja rakkaudella. Olet sen sinun ikioman elämäsi taideteos. Anna itsellesi lupaa tulla nähdyksi ja kuulluksi. Se pieni ihminen sisälläsi, se kaipaa rakkautta ja hyväksyntää. Kaikki on hyvin juuri nyt. Anna koko kehon rentoutua entisestään. Anna sen laskeutua levolliseen, turvalliseen hetkeen. Matkasi itsesi äärelle on saanut sinut palaamaan luoksesi. Meillä jokaisella tämä matka on omanlainen. Muista, kaikki on jo nyt hyvin, koska valitsit itsesi. Se kipu, joka on ollut mukanasi, se helpottaa päivä päivältä. Tämän matkan moottorina olet sinä itse. Edessäsi näkyy jo se rohkea versio sinusta, kuka sinä olet. Rakenna tätä matkaa rauhasta ja rakkaudesta käsin. Sinä riität tässä ja nyt.
Anna ajatuksesi tuulettua, tyhjentyä ja hiljentyä. Anna itsellesi lupa olla ihan hiljaa. Niin hiljaa, että rauha, se saa laskeutua yllesi. Juuri nyt, tässä hetkessä, kaikki on hyvin. Anna ajatuksen ohjata sinua sinun itsesi äärelle. Salli sen lempeästi palauttaa sinut takaisin omaan itseesi ja siihen sinun näköiseen paikkaan. Tunne kehossasi kaikki hyvä. Tunnustele, mitä kaikkea sen ympärillä on. Anna hengityksen virrata vapaasti, syvään, sisään ja ulos. Anna sen virkistää kehoasi ja antaa tilaa sinun olla. Kun suljetut silmäsi avautuvat, näe ympärilläsi kaikki se kauneus, joka on ollut siinä ihan koko ajan. Tässä hetkessä, tässä sinussa. Jos se kipu on kulkenut mukanasi, sen tehtävä on ollut herättää sinut sinun oman itsesi äärelle. Näe edessäsi jo se upea uusi versio sinusta, joka sinä olet. Rakenna matkaasi rauhassa ja rakkaudesta käsin. Sano itsellesi, minä riitän. Minä riitän juuri nyt. Hymyile. Luota. Luota siihen, että elämä kantaa ja sinä riität. Avaa silmäsi ja näe itsesi.